Terve ja tervetuloa Sarin joulukalenterin 12. päivään. Tänään mä ajattelin puhua sulle siitä, miten Raamatussa näkyy se Jumalan suunnitelma ja se, että miten hän on toteuttanut ja toteuttaa suunnitelmaansa. Me voidaan aloittaa ihan sieltä taas ihmiskunnan alkuvaiheista, ensimmäisestä Mooseksen kirjasta ja sieltä luvusta 3, jakeesta 14, jossa Jumala kiroo käärmeen, sen, joka houkutteli Aadamin ja Eevan syntiin, eikä sieluvihollinen puhui käärmeen kautta. Ja nyt sitten Jumala tässä jakeesta 14 eteenpäin, hän kiroaa käärmeen ja myös antaa lupauksen tulevasta pelastuksesta. Eli täällä on jo lupaus siitä, että tulee pelastaja, vapahtaja, joka voittaa tämän sieluvihollisen vallan. Koska nythän Aadamille tapahtui syntinlankemuksessa se, että Jumala oli hänelle antanut hallintavallan maan päällä, mutta syntinlankemuksen kautta Aadam menitti sen hallintavallan sieluviholliselle. Ja nyt täällä sitten jakeessa 14 eteenpäin sanotaan näin. Ja Herra Jumala sanoi käärmeelle, koska tämän teit, kirottu ole sinä kaikkien karjaeläinten ja kaikkien metsän eläinten joukossa. Vatsallasi sinun pitää käymän ja tomua syömän koko elinaikasi. Ja jakeessa 15. Ja minä panen vainon sinun ja vaimon välille, ja sinun siemenesi ja hänen siemeneensä välille. Se on polkeva rikki sinun pääsi, ja sinä olet pistävä sitä kantapäähän. Eli tässä nähdään se, että tulee lupaus vaimon siemenestä. Ja nythän me tiedetään, että nainen ei kanna siementä, vaan se on miehestä. Eikä tässä on lupaus jo neitsestä syntymisestä. Eikä Jumala antoi lupauksen siitä, että pelastaja on tulossa. Ja jos me katsotaan sitten eteenpäin, katsotaan Abrahamia, niin me voidaan lukea Abrahamista, että Jumala lupasi hänelle perillisen. Siitä sanotaan esimerkiksi, jos me luetaan tuolla, niin ensinnäkin Jumala lupasi Abrahamille perillisen ja hän sanoo näin, että mä katson täältä vielä kohtaa siihen. Eli Jumala tekee liiton Abrahamin kanssa, eli ensimmäinen Mooseksen kirja luku 15, jakeesta 1 sanotaan näin, että näiden tapausten jälkeen tuli Abrahamille näyssä tämä Herran sana. Älä pelkää, Abram, minä olen sinun kilpesi, sinun palkkasi on oleva sangen suuri. Mutta Abram sanoi, oi Herra, mitä sinä minulle annat? Minä lähden täältä lapsetonna ja omaisuuteni haltijaksi tulee damaskolainen mies Eliezer. Ja Abram sanoi vielä, sinä et ole antanut minulle jälkeläistä. Katso, talossani syntynyt palvelija on minut perivä. Mutta katso, hänelle tuli tämä Herran sana. Hän ei ole sinua perivä, vaan joka lähtee sinun omasta ruumiistasi, hän on sinut perivä.
Ja me tiedetään, että siinä Saara ja Abraham yritti auttaa vähän Jumalaa asioissa niin, että heidän palvelijansa Haagar sitten synnytti Ismailin. Mutta kuitenkin Raamatussa me nähdään, että siellä samassa ensimmäisessä Mooseksen kirjassa luvussa, luvussa 17 Jumala kuitenkin sanoo Abrahamille näin. Mutta myös Ismailista minä olen kuullut sinun rukouksesi. Katso, minä siunaan häntä ja teen hänet hedelmälliseksi ja annan hänen lisääntyä ylen runsaasti. Hänestä on polveutuva 12 ruhtinasta ja minä teen hänestä suuren kansan. Mutta, eli jakeessa 21, mutta liittoni minä teen Iisakin kanssa, jonka Saara sinulle synnyttää tähän aikaan tulevana vuonna. Eli Jumala teki liiton Iisakin kanssa. Ja sitten kun me katsotaan vielä eteenpäin, mitä tapahtuu sitten siellä ensimmäisen Mooseksen kirjan, sitten mennään, katsotaan sieltä, katsotaan hetkinen, mennään sitten vähän tuonne eteenpäin sitä ensimmäistä Mooseksen kirjaa. Ja ollaan siellä sitten luvussa 22. Niin siellä on aika mielenkiintoinen tapahtumasarja. Mä luen sulle siitä ihan jakeesta 1. Eli näiden tapausten jälkeen Jumala koetteli Abrahamia ja sanoi hänelle, Abraham, hän vastasi, tässä olen. Ja hän sanoi, ota Iisak, ainokainen poikasi, jota rakastat, ja mene Moorian maahan ja uhraa hänet siellä polttouhriksi vuorella, jonka minä sinulle sanon. Ihan lyhyesti tässä sen verran, että huomaa, että Jumala tässäkin sanoo, että vaan tässä on jo Abrahamilla aikaisemmin syntynyt Ismail, mutta Iisakista Jumala sanoi, että ainokainen poikasi, jota rakastat. Ja mene Moorian maahan. Ja sitten vielä Jumala sanoi, että mene vuorelle, jonka minä näytän sinulle. Ja me kohta tutustutaan vielä paremmin tuohon vuoreen. Varhain seuraavana aamuna Abraham satuloi aasinsa ja otti mukaansa 2 palvelijaansa sekä poikansa Iisakin. Ja halottuaan polttouhripuut hän lähti menemään siihen paikkaan, jonka Jumala oli hänelle sanonut. 3. päivänä Abraham nosti silmänsä ja näki sen paikan kaukaa. Silloin Abraham sanoi palvelijoilleen, jääkää tähän aasin kanssa. Minä ja poika menemme tuonne rukoilemaan ja sitten me palaamme luoksenne. Ja Abraham otti polttouhripuut ja sälytti ne poikansa Iisakin selkään. Itse hän otti käteensä tulen ja veitsen, ja niin he astuivat molemmat yhdessä. Iisak puhui isälleensä Abrahamille sanoen, isäni. Tämä vastasi, tässä olen poikani. Ja hän sanoi, katso, tässä on tuli ja halot, mutta missä on lammas polttouhriksi? Abraham vastasi, Jumala on katsova itselleen lampaan polttouhriksi, poikani. Ja he astuivat molemmat yhdessä. Ja kun he olivat tulleet siihen paikkaan, joka Jumala oli hänelle sanonut, rakensi Abraham siihen alttarin, laittoi siihen halot ja sitoi poikansa Iisakin ja pani hänet alttarille halkojen päälle. Ja Abraham ojensi käteensä ja tarttui veitseen teurastakseen poikansa.
Silloin Herran enkeli huusi hänelle taivaasta sanoen, Abraham, Abraham. Hän vastasi, tässä olen. Niin hän sanoi, älä satuta kättäsi poikaan, äläkä tee hänelle mitään, sillä nyt minä tiedän, että sinä pelkäät Jumalaa, kun et kieltänyt minulta ainokaista poikaasi. Ja Abraham nosti silmänsä ja huomasi takanansa oinaan, joka oli sarvistaan takertunut pensaikkoon. Ja Abraham meni ja otti oinaan, uhrasi sen polttouhriksi poikansa sijasta. Ja Abraham pani sen paikan nimeksi Herra näkee. Niinpä vielä tänäkin päivänä sanotaan vuorelle, missä Herra ilmestyy. Jos me katsotaan näitä kaikkia tapahtumia, mitä Abrahamille ja Iisakille tässä tapahtuu, niin me nähdään aika tutun asian kulku tässä samassa. Me nähdään isä, joka vie poikansa uhriksi. Ja nyt Iisak ei ollut tässä mikään pikkupoika, vaan hän oli ihan jo täyskokoinen mies. Ja me nähdään, että Iisak kantoi puita selässään, niin kuin Jeesus aikanaan kantoi ristiä. Ja Jeesus oli myöskin se isän ainokainen poika, se karitsa, joka tuli ottamaan pois maailman synnin. Tässä Jumala esti Abrahamia uhraamasta Iisakin. Hän vaan totesi Iisakille, että hän nyt näkee, että Iisak kunnioittaa häntä, pelkää häntä. Tässä niin kuin se pelkääminen tarkoittaa Jumalan kunnioittamista. Eikä tässä on selvä esikuva jo siitä, mitä tulee myöhemmin tapahtumaan sitten ristillä. Eli ollaan siellä Moorian vuorella, ja nyt Moorian vuori on Jerusalemissa. Ja jos me katsotaan sitten tapahtumia eteenpäin samasta paikasta, niin me mennään aika tuttuun tapahtumaan, sullekin varmasti tosi tuttuun. Me ollaan siihen hetken, kun Daavid voittaa Jumalan avulla Goliatin. Goliat nimihän tarkoittaa niin kuin silmiin pistävää, koska Goliathan oli sellainen lähes 3-metrinen. Kuului tällaisiin suurikokoisiin ihmisiin, anakilaisiin. Oli Katista kotoisin oleva ammattisotilas. Kaikki muut pelkäsi, paitsi Daavid, joka rohkaistuna, Jumalan rohkaisemana ja Jumalan voimassa voitti Goliatin. Ja mielenkiintoista on se, että jos me katsotaan tuolta ensimmäisestä Samuelin kirjasta luvusta 17 ja katsotaan sitten sieltä, mennään jakeeseen. Hetkinen, katsotaan täältä. Joo, siihen hetkeen, kun joo, mä löydän oikein hetken, oikein kohdan täältä. Joo. Elikkä me muistetaan täällä, mä sanon sen tarkan kohdan tuosta Raamatusta, eli sen kohdan, kun Daavid tosiaan otetaan, joo, tuossa 51. Elikkä siellä Goliat jo makaa maassa, eli tämä on tosiaan ensimmäinen Samuelin kirja, luku 17 ja 51, jossa Goliat jo makaa siellä maassa, niin sanotaan näitä. Sitten Daavid juoksi ja asettui filistealaisen ääreen, tarttui hänen miekkaansa, veti sen tupesta ja tappoi hänet ja löi sillä hänen päänsä poikki. Kun filistealaiset näkivät, että heidän sankarinsa oli kuollut, pakenivat he. No, tästä alkaa aika mielenkiintoinen tapahtuma-aika, kun katsotaan muutama jae eteenpäin, mennään jakeeseen 54, sanotaan näin. Ja Daavid otti filistealaisen pään ja vei sen Jerusalemiin.
mutta hänen aseensa hän asetti majaansa. Siis mitä ihmettä, yhtäkkiä Daavid ottaa Goljatin pää ja vie sen Jerusalemiin. Nyt tämä taistelu tapahtuu siellä Tammilaaksossa, eli Elaan laaksossa, josta on kyllä ihan jonkinmoinen matka Jerusalemiin. Ja Jerusalem tohon aikaan oli jebusilaisten kaupunki. Ja aika mielenkiintoista on se, että mihin ihmeeseen se Daavid lähti viemään sitä Goljatin päätä. Nythän Goljat edustaa sitä vihollista, sielun vihollista myös. Ja niin kuin alkukielellä se nimi nimenomaan on, se on niin kuin Goljat. Eli se on niin kuin kaksiosainen nimi. Mutta tosiaan Daavid otti sen pään ja vei sen Jerusalemiin. No myöhemmin, kun me luetaan evankeliumia, kun me luetaan Markuksen evankeliumia, niin mä voin lukea sulle sieltä, niin sä huomaat. Eli Markuksen evankeliumi ja siellä luku 15 ja sitten sanotaan näin. Jakeesta 22 puhutaan Jeesuksesta. Ja he veivät hänet paikalle, jonka nimi on Golgata. Se on käännettynä pääkallon paikka. Eli se sanotaan juuri Golgata. Eli taas sama eli se on se Goljatin pääkallon paikka. Eli Jeesuksen risti oli siellä Golgatalla, Goljatin pääkallon paikalla. Se oli se sinetti siitä, että vihollinen täydellisesti voitetaan siellä, Golgatalla. Ja tosiaan, jos sä mietit, että mistä tietää, että on tosiaan tämä sama paikka, tämä Moorian vuori, niin me nähdään, että tuolla Vanhan liiton puolella me voidaan lukea siitä, miten Salomo rakentaa temppelin tuolle samalle paikalle aikaisemmin. Eli me voidaan lukea toisesta aikakirjasta, ja se on luku 3. Katsotaan sieltä toinen aikakirja. Otetaan oikea kohta esiin. Niin. Eli toinen aikakirja ja sitten luku 3. Ja siellä sanotaan luvussa 3 jakeessa 1. Sitten Salomo alkoi rakentaa Herran temppeliä Jerusalemiin, Moorian vuorelle, jossa Herra oli ilmestynyt hänen isällensä Daavidille. Siihen paikkaan, jonka Daavid oli valmistanut jebusilaisen Ornanin puimatantereelle. Eli me nähdään tässä miten historian aikana sama paikka, Jumala niin kuin toteuttaa sen suunnitelmansa, että hänen poikansa, hänen rakas ainutkainen poikansa on se, joka tulee ottaa pois maailman synnin. Eikä niin me voidaan lukea tuolta Galattalaiskirjeestä ja siellä luvussa 4 sanotaan näin. Ja jakeesta 4. Mutta kun aika oli täyttynyt, lähetti Jumala poikansa, vaimosta syntyneen, lainalaiseksi syntyneen. Siis Jeesushan syntyi juutalaiseksi, lainalaiseksi. Lunastamaan kaikki lainalaiset, että me pääsisimme lapsen asemaan. Ja koska te olette lapsia, on Jumala lähettänyt meidän sydämeemme poikansa hengen, joka huutaa, Abba, Isä. Eli vielä tämä Abba, Isä, on niin kuin alkukielellä tarkoittaa nimenomaan isiä. Että me voidaan Jumalaa kutsua isiksi. Eli
juuri tässä joulun alla me voidaan muistella sitä, että kun aika oli täyttynyt, niin Jumala lähetti poikansa maan päälle. Että hän on se, joka tuli sovittamaan maailman synnin. Hän on se Jumalan karitsa, josta jo Jumala antoi lupauksen siellä Edenissä syntiinlankemuksen jälkeen. Ja siksi me saadaan tänäkin jouluna muistella näitä kaikkia tapahtumia ja iloita siitä, että me saadaan nauttia siitä täydestä pelastuksesta, mikä meillä on Jeesuksessa Kristuksessa. Hän on se, joka on voittanut sieluvihollisen. Hän on se, joka on voittanut sen kadotustuomion, sen tuonelan. Hän on kärsinyt sen meidän edestämme, että me saamme elää vapaina. Me saadaan elää iankaikkista elämää Jumalan yhteydessä. Me toivotaan sulle oikein siunattua päivää Jeesuksen nimessä. Moi moi!